Moikka! Kävin tänään Helsinki Design Schoolin muotikuvauksissa vähän meikkaamassa ja laittamassa tukkaa. Ja mulla ei hirveästi tällaiseen mahdollisuuksia ole, joten kun Makeup Forever Academyin kautta tuli tuossa pari päivää sitten kysymys, että olisiko mahdollista mennä, niin lähdin sinne vilkaisemaan. Tästä ei mitään makseta, mutta huvin vuoksi. Ja siitä inspiroituneena ajattelin näyttää teille, että mitä mun meikkipakissa on, mutta on tosiaan kyhätty tosi nopeasti tää mun pakki kasaan, että se ei ole ihan optimaalinen. Halusin näyttää teille myös vähän kuvia siitä, mutta valitettavasti nämä on otettu aika kaukaa ja kännykän zoom ei ole ihan paras. Mallien ja suunnittelijoiden nimet löytyy tuolta infolaatikosta. Eli mulla oli mukanani kaksi laukkua ja sitten toinen on tommonen pienehkö matkalaukku. Ja sitten oli selkäreppu, ihan vaan. Lähinnä otin sen niinku silleen käsilaukun korvikkeeksi. Sitä paitsi tää pikkukaveri tarvii joskus ulkoilutusta. Mä nyt siis tullut jo kotiin, joten nää on ihan siinä järjestyksessä, missä ne oli silloin kun lähdin, joka on vähän paremmassa järjestyksessä. Koska sit kun tulee pois, niin sitten vaan silleen, mä haluaisin mä näkkiä pois niinku kamat kasaan ja näin. Mä otin mun Sivellin vyön. Lähinnä sen takia, että musta tuntuu, että mä nykyään on niin tottunut siihen, että ne siveltimet löytyy siitä kainalosta, että mä todennäköisesti en tavallaan löytäisi niitä, jos ne ei olisi siinä, koska kävin kotimatkalla shoppailemassa Cybershopissa. Vesipullo, jos toinenkin siellä. I have a thing for these guys. Vauvapyyhkeitä Lidlistä. Tosi näppäriä käsien puhistamiseen, kensalaseen, extempore puhistamiseen, kasvopyyhkeitä oikeasti niin kuin kasvoille, meikin puhistamiseen. Extra mintsejä ja gum. Mä niin en osaa suomea näköjään enää siis. Pastilleja, purukumia. Mulla on Sivellin vyössä myöskin pastilleja, mutta se alkaa olla jo hyvin käytetty se purkki. Kännykkä. Kuorihan on eBaystä. Siinä oli myös varsi. Sitten päästään tähän varsinaiseen laukkuun. Täällä sivutaskussa on hiuskamoja. Hyvin, hyvin rajallinen määrä, koska mä tosiaan en ollut varautunut ihan hirveästi etukäteen tähän koko keikkaan, niin mä otin vaan niinku sellaiset niinku karvalakkimallin hiuskamoista, eli hiuslakkaa tai hiuskiinnettä. Sitten tää on ihan mahti juttu. Four Reasons in Working Spray. Eli kun suomalainen hius on erittäin sellaista niinku lasista, siis sellaista niinku liukasta ja niin sellaista, niin tää antaa siihen tekstuuria. Et siitä voi niinku, sitä voi niinku käsitellä, siitä voi tehdä juttuja. Ponnarilenkkejä. Sitten mulla on Tangle Teaseri. Tää on itse asiassa Thick and Curly Hair-versio. Mut anyway. Hiuspinne, tässä on tummia. Vaaleat tuli, jäi tonne laukkuun ja hiuspuuteria. Se, mitä olisin ehdottomasti hankkinut, jos mulla olisi ollut siihen aikaa ja mahdollisuus, niitä sellaisia läpinäkyviä, tosi pieniä hiuslenksuja. Ja sit mun tuperousharja oli vielä siellä. Päältä päin katsottuna tämä näyttää tältä. Niin sieltä löytyy suoristusrauta. Se on ihan vaan Remington. Riittää mulle kotikäytössä oikein hyvin. Sitten on kiharin myöskin Remington. Mä tykkään hirveästi Remingtonin muotoiluraudoista, mutta kun en tee tätä kuin tosiaan tälleen ihan silloin tällöin, niin mennään sillä mitä on. Lisäksi mulla oli siellä ihan hätävara kynsilakat, vaaleanpunainen, kirkkaanpunainen ja musta. Vessapaperia otin mukaan, koska kotoa lähtiessä mulla ei vielä ollut tätä. Ehin käydä rautatieasemalla kaupassa ennen tonne menoa, niin ostin nenäliinapaketin, koska vessapaperi on sit kuitenkin vähän silleen niinku, siitä ei tuu niin hieno kuva. Mut et paperia on ihan välttämätöntä olla. Ihanasti toi neonkeltainen hohkaa tuolta. Katsotaan se ensin, kun se on niin silleen, wow, olen täällä. Eli siellä mulla on huulipunio, kiillot,
Mulla otan sellaisia, mitkä on tälleen tuubissa. Ja mulla nyt sattuu olemaan sitten Benefitin huulakiilto ja Makeup Foreverin Glossy Full. Mulla on kaksi huulipalettia, molemmat on Makeup Foreverin. Eli siellä on nudeja ja punaista ja sitten on punaista ja viiniä. Tai eri sävyisiä punaisia. Nämä on molemmat tosi tosi hyviä. Tämä, missä on nudeja, on Rouge Artist Palette 03. Sitten tämä punaisten paletti on Rouge Artist Palette 05. Mäkin Prep and Prime Lip, koska se saa huulipunan kestämään pidempään, se kosteuttaa tai pitää kosteuden huulessa. Ja sitten on mäkin huulipunia. Faux, eli faux. Sori, näin ei tule missään järkevässä sävyjärjestyksessä. Costa Chic, kirkas koralli. Mäkin Ellie Goulding kokoelmasta Without Your Love. Ihan semmonen neutraalihko, nudehko, vaaleanpuna persikka. Panorama. Tähän mä oon ollut ihastunut viime aikana super paljon. Se on vaan niinku tommonen frost-sävy, joka on tommonen neutraali. Rebel. Deep Love. Matta. Tommonen aika ruskeanpunainen. Caddy. Elikkä kultava, erittäin semmoinen vauva vaaleanpunainen. Myth, eli nude. Up the Amp. Vähän tommonen violetimpi sävy. Black Knight. Kokoelmasävy musta, jossa on kultainen helmiä. Tää on ihan sikamakee. Meikkivoiteita. Pari sävyä MAC:in Pro Longwear Nourishing Waterproofia, koska tätä voi käyttää peitevoiteena sekä meikkivoiteena. Makeup Foreverin Matte Velvet Plusaa löytyy siltä varalta, että jollakin on tosi öljyinen iho. Mutta kun on tällainen keikka kyseessä, jossa on malleja, ammattimalleja, niin mä en varsinaisesti oleta tarvitsevani sen enempää tätä Matte Velvet Plusaa kuin tuota Pro Longwear Nourishingiäkään. Että lähinnä toi Pro Longwear on just sen takia, että sen voi laittaa peitevoiteeksi. Tää on siltä varalta, että tarvis. Mutta enimmäkseen mä meen kyllä ihan Make Up Foreverin Face and Bodylla. Koska se antaa sellaisen kuulaan ihon. Mallilla yleensä on aika hyvä iho. Sitten täällä on mun käytetyt siveltimet, jotka nyt menee tästä pesuun. Luomiväripaleteista mulla nyt on tässä päällimmäisenä Make Up Foreverin paletti, jossa on enimmäkseen Make Up Foreverin luomivärejä, mutta sieltä löytyy myös vähän jotain muuta. Nää on, no siinä on Make Up Geekia ja sitten on Too Faced ja Art Deco. No toi on Sugar Pill. Se on mun yksi lemppari luomivärisävyistä ikinä. Poison Plum. Tässä pussukassa on lisää paletteja ja luomivärihommeleita. Eli sieltä löytyy, no ensimmäisenä Terotin, se ei ollut siellä mennessä, mutta koska kiire. Pari glitteriä ja sitten tommonen niinku shimmer puuteri miniklippussissa, koska kaikki tällainen tykkää avautua. Sitten mulla on lisää näitä pigmenttejä, tällaisia pari sugar pilliä, siinä on sininen ja kultainen. Ja sitten on MAC:iltä Vanilla, Old Gold ja Tan. Maybellinein Color Tattoo-sävyssä Eternal Gold. Siellä on huulipaletti Inglotilta, jos tarvii sekoittaa jotain jänniä sävyjä. Sleekin Acid-paletti, jos tarvii tehdä neonsävystä meikkiä, niin siinä on tosi pienessä kompaktissa pakkauksessa kaikki. Poskipunat, kuten kannessakin lukee, täällä on Make Up Geekia. Sitten on pari Make Up Foreverin luomiväriä, olisiko noi, tuo ehkä. Sitten on pari paesea, toi on Too Faced ja sitten on Benefitin Coralista. Diorin Glitter luomiväri, tämmönen MAC:in paletti, jossa on luomivärejä. Ja sitten on Sculpting Powdereita. Sitten on MAC:in vanhemman mallinen luomiväripaletti. Mun luottissävyjä, neutraaleja enimmäkseen. Toi on Wedge. Toi on
Naked Lunch ja toi on All That Glitters. Niihin on kulunut ihan tuommoinen kunnon. Ja Makeup Geek paletti. Paitsi tuo on Coastal Scents ja siihen kaatui meikkivoidetta kerran vähän. Ja Z-paletissa on ne. Ja sitten mun toisessa Z-paletissa on villejä kirkkaita sävyjä. Mä todennäköisesti pakkaan liikaa liikaa luomivärejä. Mut sit kun mulla on kaikki niin kun mun luottopaletit tässä, niin sitten jos on silleen, että itse koe se sävy, niin ei tarvi miettiä sitä, vaan sulla on se, tai siis mulla on se sävy, että on sekä Muven, on Mäkin, on Makeup Geekin neutraaleja sävyjä, koska niihin muodostuu semmonen suhde. Ja tämähän on Victoria's Secretiltä tämä pussukka. Kasvotuotteita Sislin pussista löytyy sieltä. Mulla on vielä tämmönen tummempi varjostuspuuteri, tää on Makeup Foreverin Duo. Toi on hyvä toi, tämä näin, jos on vähän tummemmalle tarvetta. Olisiko siinä kakkonen siinä, lukiskohan siinä ehkä, en ole ihan varma. Luminen aurinkopuuteri toimii ihan tosi hyvin, jos on vaaleampi iho, jos tarvii oikeasti aurinkopuutereja eikä niin kuin sculpting varjostusta. Sitten Mäkin Soft and Gentle, cause it's amazing. Mä otin tämän poskipunan Bobbi Brownilta mukaan tällaisen, jotta mulla olisi jotain, jos tarvii jotain more cranberry, niin kuin tollaista bronssimpaa poskipunaa, koska mulla on niin sellaiset heleet sävyt tuossa poskipunapaletissa. Ja sitten vielä viime hetken heittona The Balmin Bahama Mama. Sitten voitais katsoa nopeasti toi ripsipussi. Elikkä tällä kertaa en tarvinnut ollenkaan tekoripsiä. Yleensä se on niinku ihan ehdoton, että aina tulee tekoripset. Mutta joo. Siellä on vähän luonnollisempaa ja vähän villimpää. eBay-ripset, pari pakkausta. Tosiaan jos olisi tarvinnut jotain ihan major ripsiä. Duroin ripsitupsuja. Ja just in case something. Ja kynsiviiloja. En sit voinut ottaa näitten sijaan vaikka kynsilakan poistoainetta. Täältä pussista löytyy vähän kaikkea. No, ripsiväriä. Vesiliukuneen veden kestävä, just in case. Ripsiliimaa. Pinsetit. Toiset pinsetit kulmien nyppimistä varten. Kulmaveitsi duroin. Pienet sakset ripsien leikkaamista varten, Mäkin Black Track Fluid Line ja Makeup for Every Aqua Seal. Täällä on, aloitetaan sille, että nämä pumpulipuikot ja laput ei ollut alun perin täällä. On irtopuuteri Lumenelta ja sitten on tämmönen Isadoran Ultra Cover Compact Powder Anti Redness. Tää on, olen havainnut tämän hyväksi miesten meikkaamisessa. Se on vähän tummempi väriltään ja tosiaan toi anti-redness on näppärä juttu. Miselivettä ja tässä on alkoholia. Makeup Foreverin All Matte Primeria. Lumenen Skin Tone Perfector. Ihan mahtavaa. Mutta ne kävi uusimassa tän nyt. Mä en tiedä, onko se enää hyvää. Toivottavasti se on parempaa, mutta ripsen taivuttimet ajautu. Peitevoiteista Mäkin Pro Longwear, mun yksi luottisjuttu. Ja Mäkin Select Cover Up, jos tarvii tummentaa peitevoidetta. Hurraa huulirasvaa. Mäkin Luster Dropseja. Makeup Foreverin silmämeikin pohjustusaine. Makeup Foreverin Lift Concealer, jos haluan jotain kevyempää peittaria. Mäkin Prep and Prime Bright Forecast, mahti juttu. Mä en ollut ihan varma, että jos mä sit tykkäisinkin, että mulla olisi siveltimet pystyssä pöydällä, niin otin tämänkin ja kannoin sielläkin puhtaita siveltimiä mukana. Ja sit sieltä tosiaan löytyy tämä, jolla saan niin kuin valkoista tai keltaista lisää meikkivoiteeseen. Ja sitten on Makeup Foreverin tää Professional Concealer paletti. Ja tää oli sävyssä 1. Jos tekisin enemmän, hommaisin sen myös tummemmissa sävyissä, koska tää on tosi hyvä, mutta jää nopeasti vähän vaaleaksi. Kaiken alle levitetään aina pyyhe, johon voi sitten kaataa
jos jotain kaatuu vahingossa. Mulla on huulten rajauskyniä ja silmän rajauskyniä tällaisessa pussukassa ja sitten ennen kuin aloitan, niin jaottelen ne omiksi ryhmikseen ja laitan tänne niin kuin tänne näin. Tämä juttu on Tigerista. Täältä löytyy klipsuja. Mulla on tussi, mulla oli myös kuulakärkikynä, se on tippunut tonne. Tämä Make Up Foreverin Step 1 Smoothing Primer, joka on loistavaa. Sitten on mun kulmatuotteet. Tämänhetkiset, mitä multa löytyy. Mufeen Aquabrowta. Aha, no tonne ei pitäisi olla tuolla, mutta anyway. Nyksin jumbokynä on valkoisena siinä. Sitten on Mufeen vanhassa pakkauksessa. Ja vanha koostumus HD primeri, semmoinen vähän kosteuttavampi, saa meikin niin kuin menemään paremmin päälle. Lisää hiusklipsuja, pinni. What's that? Mun roskapussi. Vaaleanpunaisia sieniä, on kasvovoide ja silmän ympärysvoiden mukana, just in case. Täällä on mun puuterivipot. En oikein tiedä, minkä takia mä päätin, että olisi hyvä paikka pitää niitä, mutta siellä on mun puuterivipat. Siitä voi suojata, niin kun, jos tekee jotain, niin tää on duroin. Come on. That's just cute. Paletti totta kai. Spaatteli mulla on tuolla sivelin. Oli sivelivyössä, nyt ne on tuolla likasissa. Mineralized Charged Water. Make Up Foreverin Mist & Fix. Loistava kiinnityssuihke. Kixin brush cleaner, iso tonkka käsidesiä, extra minikrippussi. Siinä ehkä oli jotain vielä mennessä. Ja viimeisenä on minun hätäateriani proteiinipatukka.